the memories. Eli minä tässä Tassu. En tiedä tämän videon aihetta, mutta lupasinhan lupasin mun yhdelle kaverilleni, että mä teen näitä videoita tälle LPS-höperölle. Tää on nyt tää mun eka video, minkä mä teen. Ja tässä mä vähän vaan esittelen täällä vähän kaikenlaista. Niin kuin esimerkiksi Pet Shop-rahoja. Meidän maailmassamme on nämä. Ne on tällaisia, otas kun otan yhteen käteen. Pikkuhetki, kestää hiukan. Tuollaisia. Tulen lähemmäksi näyttämään niitä. Tuollaisia kiiltäviä. Ne on siis Pet Shop-rahoja. Ja tässä esiintyy kyllä siis muitakin kuin vain minä, itse Tassu. Mutta toivon, että tilaatte ja vähän muutakin. Kiitos katsojille. Heippa! Hei hei! Mitä täällä duunetaan? Kamera! Tilatkaa!